pääsi jo aika iskemään tuohon koneeseen, mutta se on sitten kunnostettu täällä Jyväskylässä ja jatkanut sitten matkaansa erittäin hyvässä kunnossa. Ja kolmas. Me jännällä teltalla täällä Lenttipäinen Mimmi nyt tuossa kiväri tuossa olallaan tähtäilee tuonne etäisyyteen digitaalisia palveluja. Kerropas, mikä tämän pisteen nimi on ja tarkoitus? Tämä on Rikosen Rassi. Matala tynnyri. Thank you.